sydämeni syyllisen. 169, 169. Sen kurjuuden silmäisi eteen Jeesus, silmäisi. Vaikka on lämmin kesäilta, tuntuu samalta kuin lapsuuden jouluina. Ympäristö ei täsmää, mutta tunneskaala on samankaltainen. Vatsan pohjaa kutkuttaa, jännittääkin vähän. Uni ei ole tahtonut tulla silmään ja odotus on lähestulkoon käsin kosketeltavaa. Olemme valmistelleet suurta juhlaa. Kuin joulun alla, ensin on tehty suunnitelmia, kuviteltu ja toivottu, tehty pitkään valmisteluja. Tätä aikaa on leimannut monenlainen odotus. Olemme odottaneet, että pääsemme rakentamaan, tekemään suunnitelmia todeksi. Olemme odottaneet, että juhlaväki saapuu ja saamme veisata ja kuunnella seurapuheita yhdessä. Menneisiin kuukausiin liittyy myös toisenlaista odotusta. Valmistelujen edetessä monia meistä talkoolaisista on odotettu. Monen talkootyöhön ryhtyneen päivät ovat venyneet pitkiksi, illoiksi, ehkä melkein öiksi. Kotona talkoolaista, puolisoa, äitiä, isää, lasta, on odotettu aivan jantuksis, niin kuin täällä tavataan sanoa. Kotiväelle odotus on ollut toisenlaista. Kotiväen kärsivällisyyttä ja kykyä myötäelää on ehkä koeteltukin. Mutta se tuki, mitä olette antaneet, on auttanut meidät tähän hetkeen. Nyt me saamme hengähtää hetken yhdessä, ennen kuin vieraat saapuvat. Saamme katsoa toteutuneita suunnitelmia ja kiittää. Emme olisi tässä, ellei tehdyllä työllä olisi ollut tarkoitus, varjelus ja siunaus. Me talkooväki olemme, kuten Kankaan Osmo tiistai-illan talkooinfossa sanoi, isäntiä ja emäntiä. Saamme huolehtia vieraista, valmistaa heille juhla-alueen, ruuan, majapaikan ja ohjelmaakin. Juhlan aikana isäntä ja emäntä ovat kiireisiä, eivätkä ehkä itse ehdi nauttia, hengähtää ja levätä. Ja pian tämä kaikki on sitten ohi. Viikonloppu vierähtää kuin siivillä, ja sitten ajatukset kääntyvät jo kohti ensi kesää ja Haapajärven juhlia. Jääkö meille isännille ja emännille tästä yhdessä aherretusta ajasta
jotain pysyvääkin vai vain pelkkiä haalistuvia muistoja. Jos ei jää mitään pysyvää, niin toivoisin, että jäisi kasvava ja kehittyvä luottamus taivaalliseen isään. Hyvä ystäväni lähetti minulle eilen illalla osuvan viestin. Hänellä oli koko päivän pyörinyt mielessä Sionin virren sanat. Nyt ihmettelen tässä, sä kuinka elämässä lastasi talutat. Suot armolahjojasi, hellintä hoitoasi ja joka päivä armahdat. Kaiken odotuksen, jännityksen ja väsymyksenkin lisäksi on näiden juhlien valmisteluun kuulunut myös ihmetystä. Viime päivinä kiihtyvään tahtiin olen todennut, että nyt ihmettelen tässä. Juhlakentän rakenteet nousivat ja väki on ollut työn touhussa. Olen ihmetellyt teitä osaavia, innokkaita, uutteria ihmisiä ja kiittänyt teistä Jumalaa. Ja kiitän teitä nyt, te yhteen hiileen puhaltajat. Mutta kovin pieniä olemme me juhlien järjestelijät, me taivaan isän työrukkaset palvelutehtävässämme. Olemme tässä, koska meitä kannatellaan. Siksi, että meille on joka päivä armoa tarjolla. Vaikeina hetkinä ja yllättävien ongelmien äärellä yksi jos toinenkin on tämän vuoden mittaan kuullut minun toteavan, koettelee vaan ei hylkää Herra. Aluksi sanoin sen ehkä toteamuksena. Joskus sanoin niin pilkesilmäkulmassakin niille, jotka tuntevat ja ymmärtävät huumorin tajuani. Mutta nyt olen saanut elää sitä todeksi. Jumala koettelee, mutta ei hän hylkää. Jos on ollut joulun tunnelmaa juhlien odotuksessa, on sitä saanut kokea myös pettymyksissä. Eiväthän kaikki lapsen joululahjatoiveet toteudu. Eivätkä kaikki asiat ole edenneet, kuten minä olisin toivonut. Välillä minusta on tuntunut, että eikö minun rukouksiani kuulla. Tosiasiassa en ole varmasti osannut tarkkailla vastausta. En ole halunnut myöntää, että vain Jumala tietää, mikä minulle on hyväksi. Näiden kuukausien aikana olen saanut kasvaa ja oppia. Olen oppinut itsestäni ja ihmisistä yleensä, mutta ennen kaikkea Jumalasta. On huono kiitokseni, vaan tiedän synteineni, mun helmaas olet sulkenut. Tulkaa työtä tekeväisen, kaikki, kaikki, taakan kantaja. 58, arvaa 58. Arvaa etsiväiset, kuorman, kuorman, alla horjuhan. Herra Jeesus kutsuu teitä, omiin töihin eksyneitä. Sydämen hän virvoittaa, heikon uskon vahvistaa. Tunteen matkan kulkemanne, nosta takan harteiltanne, helpottuu jo päivän helle. Kiitos olkoon, kiitos olkoon Jeesukselle. Katsot Jeesus säälivästi,
synnin harhojen. Vaan en luokses löydä minä, ellet johda sinne sinä. Tartu käteeni ja vie, ole Jeesus itse tie. Sinne käännä aina mieli, aina mieli, missä kiitosta soi kieli, missä pyhä pyhän kohta voiton kruunu, voiton kruunu siellä ottaa. Taakka suloinen ei paina, jäljissäsi käyden löydän taivaallisen juhlapöydän. Pääsen suureen kunniaan ystäväsi ollassaan. Veisaan siellä salle surma tulle, auta, että otan vastaan täyden armon, täyden armon ainoastaan. Ensimmäinen muistikuvani herättäjäjuhlilta on vuonna 1968 tuossa naapurissa Ylistarossa pidetyiltä juhlilta. Olin silloin vain hevosenpään kokoinen. Ja muistikuva on vain yksi ohikiitävä hetki, kun setä tuli vastaan papin puvussaan. En tietenkään siis muista juhlien puheista mitään, mutta lueskelin yhtä niistä puheista näillä juhlilla julkaistavasta Jaakko Eleniuksen puhekokoelmasta. Hän puhui silloin niiden juhlien aiheesta, Herra käy teidän edellänne. Tuolloin kuohuvan 60-luvun loppupuolella tuosta tunnuksesta haettiin voimia ja rohkeutta kestää nopeasti muuttuvassa maailmassa. Aivan samanlaisissa tunnelmissa varmaan eletään nytkin ja tunnus olisi tänäänkin osuva ja ajankohtainen. Nyt olen kuitenkin ajatellut tuon tunnuksen yhteydessä lähinnä teitä, rakkaat talkoolaiset. Kumpa olisin rohjennut vahvistaa teitä noilla sanoilla. Herra käy teidän edellänne. Toisaalta noin vahvoja sanoja ei uskalla sanoa kovin kevyesti rintarottingilla.
kun tietää, että edessä on monenlaisia vaivoja. Edessä on uuvuttavia päiviä. Edessä on ongelmia, jotka piinaavat päiviä ja viikkoja. Kun mietitään, miten ratkaisemme tämän, miten parhaiten suoriutuisimme tehtävästämme. Varmaan monella teistä talkoolaisista on ollut monta kertaa sama tunne kuin minullakin, että kumpa tähän löytyisi joku parempi, joku joka osaa. Mutta toisaalta voimme luottaa siihen, että sivistyneet vieraat kylään tullessaan eivät etsi virheitä, vaan näkevät kaiken onnistumisen. Teitä talkoolaisia ajatellessa tuli myös mieleen puhe, jonka eläkkeellä oleva sairaalapappi Markku Ylimäyry piti herättäjäyhdistyksen 100-vuotisjuhlissa. Keskeisin viesti siinä oli, että kristityn osa on aina taakankantajan kuormajuhdan aasin osa. Siinä osassa me parhaiten seuraamme Kristusta, kaikkein suurinta taakankantajaa. Tämä on ollut nyt teidän osanne. Te olette asettuneet taakan kantajiksi, kuormajuhdiksi ja aaseiksi, että tuhannet omien arkipäiviensä uuvuttamat, omien pelkojensa piinaamat, oman häpeänsä ja syyllisyytensä kalvamat voisivat nyt tulla, niin kuin kutsu kuuluu, Jeesuksen silmäin eteen, kuulemaan sitä armahduksen sanaa, jonka varassa jaksaa vielä eteenpäin. Syntien paulasta irroita meidän, joudui jo Jeesus ja voimasi tuo. 178, 178. Helmasi nostaa. Johda ja kannanne laumasi luo. Siellä on meille nälkityneille kylliksi ruokaa sen armosi suo. Vie meidät niitylle viheriälle. Saasi lainun on ihmeellinen. Vie meden ääreen ja virvoita siellä. Lähteestä armon ja laupeuden. Luo ilo mieli, suo pyhä kieli. Kiittäen veisata murheellisen. Kosketa sanalla sydänten pohjaa. Saatanne armoa tarvitsemaan. Herätä meidät ja hengellä syntimme nöyrästi tunnustamaan, herättyämme sydämestämme.
rakastamaan. Kiuruveden herättäjäjuhlilta jäänyt korviini soimaan puheen ajatus, jossa lapsi oli tehnyt puisen ristin äidilleen joululahjaksi. Isä oli tätä ihmetellyt, mutta lapsi oli vain sanonut, että täytyy se äidinkin tietää, minkä takia joulua vietetään. Tänne kentälle on pystytetty risti. Sen läheisyydessä ovat jokapäiväisen leivän lähteen viljakuhilaitten upeat muodostelmat muistuttamassa Isä meidän rukouksen kohdasta. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Mutta samalla kautta aikojen ihminen on tuntenut myös sen, että ei vain se ruoka ole riittävä, jonka saamme syötäväksemme. Me tarvitsemme myös elämän leipää. Ja silloin kuulemme hyvän vapahtajan sanat, minä olen elämän leipä. Kun joitakin uusia kirkollisia rakennuksia, kirkkoja tai muita sellaisia vihitään käyttöön, siellä muistutetaan tästä asiasta näin. Elämän leipä, Kristus, sinä murruit ristillä ja annoit maailmalle elämän. Talkoolaisten lukematon joukko ja se mittaamaton työ on pystyttänyt meille juhlakentän, jonka keskeisenä tunnuksena on risti ja jonka ristin juurelle me saamme tuoda oman murtumisemme, oman syntimme ja häpeämme sille Kristukselle, joka mielellään ottaa sinun taakkasi ja minun taakkani. Ja kun varhaisessa herännäisyydessä on opeteltu olemaan samoilla oljilla kaikkien taakan kantajien kanssa, niin tämä hyvä Kristus, elämän leiväksi murtunut, ristillä murtunut, lähettää meidät tältäkin kentältä yhä uudelleen sinne arkemme keskelle kantamaan toistemme taakkoja ja kantamaan sitä taakkaa, jonka hän on antanut sinulle ja minulle. Kun tällainen taakankantaja Kristus lähettää meidät yhä uudelleen, hän avaa meille näkymän arjesta aina iankaikkisuuteen asti. Elämän leipä, sinä murruit ristillä ja annoit maailmalle elämän. Lahjoita, Herra, perheisimme nyt pelkojemme keskelle. 199, 199. Sydämimme pois pyhi kaikki tahramme, iljennä äänet maailmaa.
sammuneisiin meihin. Tuo tuli, joka säteilee, ja anna uusi rohkeus ja voima tehdä parannus. Rakkaalla läsnäolollasi kirkasta päivää jokainen, pyhästä ehtoollisestasi suho ilo ylimallinen, leivässä savu sinäkin, jota me syömme arkisin. Näin perhepiirin kotiemme ja ystäväimme keskuuteen, kun heidän luonaan vierailemme, herätä toivo taivaaseen, meidänkin salli kuljettaa suloista armon sanomaa. Hyvät ystävät, aloitan siitä tilaisuudesta, johon meidät oli kutsuttu loppukesällä 2005 Isonkyrön seurakuntatalolle keskustelemaan ja päättämään siitä, lähdemmekö anomaan herättäjäjuhlia vuodelle 2011 Isoonkyröön. Sittemmin juhlat siirtyivät vuodella eteenpäin. Monet teistä varmaan muistavatkin, että kovasti epäilin, kuinka pystyisimme järjestämään niin mittavat juhlat. Lukemattomia kertoja juhlilla käyneenä, välillä talkoolaisenakin, oli jonkinlainen aavistus siitä, mitä se meiltä vaatisi. Vuosien ponnistelua, satoja sitoutuneita ihmisiä. Riittävätkö rahkeemme? Nyt voin vain ilolla todeta, että epäuskoni on saanut kunnon kolauksen. Olette rohkeasti lähteneet mukaan monimuotoisiin juhlajärjestelyihin. Omaa aikaanne ja vaivannäköänne säästämättä. Olette ponnistelleet voimienne äärirajoilla ja sitoutuneet täysillä juhlien valmisteluun, kukin omalla paikallanne, juhlatoimikunta päävastuunkantajana. Se on ollut suuri ilon ja kiitoksen aihe. Taivaan Isä on kaiken hienosti suunnitellut, kutsunut oikeat ihmiset oikeille paikoille, antanut voimia ja viisautta kunkin tehtävän hoitamiseen. Alun alkaen olemme tienneet, että emme pienenä paikkakuntana selviydy omin voimin näin valtavasta haasteesta. Siksi teidän kaikkien naapurien ja laajemmaltakin mukaan tulo on luonut uskoa ja luottamusta siihen, että yhdessä selviydymme tästä valtavasta urakasta. Olette olleet mukana eri toimikunnissa, antaen asiantuntemustanne, aikaanne ja vaivannäköänne yhteiseksi koetun hyvän asian eteen. On pidetty todella paljon kohti herättäjäjuhlia seuroja, konsertteja ynnä muuta. Oman pitäjän lisäksi ympäri maakuntaa, kahtakin. Monissa seuroissa olemme olleet mukana myyntituotteittemme kanssa ja kauppa on käynyt. Itse olen ollut mukana melkoiset mittasuhteet saaneissa käsityökökissä. Miira niitä on organisoinut päämääränään käyttää materiaalina kierrätystuotteita mahdollisimman paljon.
Kansan käsi on ollut karttuisa. Olemme saaneet valtavan määrän aineksia hyvin monenlaisiin tarkoituksiin. Postikortteja on tullut ympäri maata, kaikkiaan kymmeniä tuhansia, joista olemme valmistaneet kattausalustoja. Nämä ahkerat naiset ovat kerta toisensa jälkeen valloittaneet pappilan, jossa olemme näitä kökkineet. Sen lisäksi lukemattomat ihmiset ovat kotonaan valmistaneet jatkuvasti erilaisia myyntituotteita, myös oman pitäjän ulkopuolella. Tällä tavalla olemme halunneet antaa oman panoksemme juhlien hyväksi. Olemme kokeneet syvää iloa, ystävyyttä, yhteyttä, yhdessä tekemisen riemua. Se on tuntunut todella hyvältä. Pappilaan on ollut aina mukava mennä. Kaikki paikalla olijat ovat aina suhtautuneet meihin erittäin ystävällisesti. Kiitos siitä. Talkootoimikunnassa olemme kovasti murehtineet sitä, että löytyykö riittävä määrä tekijöitä, varsinkin juhlaviikonlopun rutistukseen. Onneksi monet toimikunnat ovat itse työllistäneet lähipiirinsä ja kaikki tuttunsa erilaisiin tehtäviin, ja niinpä asiat ovat vähitellen alkaneet järjestyä. Kiitos teille kaikille, jotka olette vastanneet myönteisesti talkookutsuun. Näin varmistatte sen, että pystymme palvelemaan juhlavieraita mahdollisimman hyvin. Monet teistä ovat myöskin halunneet osallistua talkoisiin avaamalla kotienne ovet juhlavieraiden majoittamiseen. Kiitos myös siitä. Kaiken tämän touhun keskellä olemme tiedostaneet sen, että emme ole omalla asiallamme, vaan taivaan Isä on tämän tehtävän meille uskonut. Kaikki valmistelut ovat tähdänneet siihen, että alkavana juhlaviikon loppuna mahdollisimman moni saisi olla rakastavan ja armollisen Jumalan hoidettavana puheiden, virsien ja ystävien kohtaamisten kautta. Juhlien puolesta on pantu paljon käsiä ristiin. On tunnettu avuttomuutta, hätää ja huolta. Niin pitääkin. Jumalan valtakunnan työssä mukana oleminen vaatii nöyryyttä ja pienuutensa tunnustamista. Lainaan rovasti Seppo Häyrystä. Kristittynä oleminen on ihmiseksi tulemista, matkalla olemista. Ihminen ei tule ihmiseksi ilman toista, matkakumppania. Usko on rakastamista ja palvelemista, siihen kasvamista ja siinä kilvoittelua. Luotamme siihen, että me kaikki yhdessä, yhteen hiileen puhaltamalla, Jumalan avulla, pystymme selviytymään herättäjäjuhlaviikon lopusta ja myös siitä eteenpäin. Lämpimät kiitokseni teille jokaiselle. Taivaan Isä siunatkoon juhlamme, samoin juhlavieraitamme ja meitä jokaista. Halleluja, iloisin äänin. 284, 284. Huutakaa kaikki Herralle kiitos, kunnia suuri sanan antaa, ajasta aikaan hän oppaksemme. Armosta yksin meidät hän auttoi synneistämme ja vihastamme kuoleman altaan.
lauluin, talvet, kesät, nyt täyttäkäämme Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Olkoon kiitos, kuin oli, niin olkoon ikuisesti. Hyvät kuulijat, tuona aikana, jolloin näitä juhlia alettiin järjestää ja ensimmäiset toimikunnat kokoontuivat, todella tajusin sen, että kuinka suuresta urakasta on kysymys. Kun ajattelen, kuinka tarkkaan etsittiin niitä henkilöitä, jotka eri toimikunnissa ovat, ja sitten sen jälkeen niitä jäseniä, niin monet kokoukset on käyty, ja sitten on saatu ne ihmiset sekä kutsumisen että myöskin rukouksen kautta, niin uskon ihan oikeat ihmiset oikeille paikoille. Ja tämä on ollut jo hyvä lähtökohta, että on rukoiltu, koska kysymyshän on näilläkin juhlilla siitä, mitenkä Jeesuksen Kristuksen evankeliumi saa kohdata ihmisen. Syntisen ihmisen, joita me kaikki olemme ilman Jeesusta, mutta kuitenkin Jeesuksen yhteydessä eläen, meillä on armo, joka on iankaikkinen ja ikuinen. Ja sitä ei Herra ole luvannut ottaa pois, jos pidämme kiinni siitä, että pysymme hänessä. Hän on luvannut pysyä meissä. Näin monen kokouksen jälkeen on nyt sitten tultu tähän, että työhön valitut ovat ryhtyneet toimenpiteisiin, ja yhdyn niihin kiitoksiin, mitä täällä on talkoolaisille annettu, ja myöskin eri toimikuntien jäsenille ja puheenjohtajille, jotka ovat kantaneet tätä huolta sekä rukouksissaan että myöskin antaen aikaa, jotta nämä juhlat saisivat onnistua. Ja kun katselemme tätä kaikkea ympärillämme, voimme todeta, että tähän asti on kaikki mahdottoman hyvin onnistunut. Ja taivaan Isäkin antaa auringon paistaa meille toivottavasti koko juhlien ajan sopivasti, ei liian kuumana, mutta sillä tavalla, että olemme todella saaneet myöskin sään puolesta nauttia tästä juhlakokonaisuudesta. Viesti, jonka sain Herralta tähän tilaisuuteen, on psalmissa 73, jossa sanotaan, että minun onneni on olla Herraa lähellä. Se jatkuukin, mutta tässäkin on jo tosi paljon sanottu. Olla Herraa lähellä, siihen tulee myöskin tuo ajatus, joka on juhlien tunnus, kun on kysymys siitä, että me tulemme Herran kasvojen eteen. Itse asiassa Raamatussa puhutaan hyvin paljon psalmeissa juuri tästä Herran kasvojen eteen tulemisesta ja hänen kasvojensa kirkastumisesta, jopa Herran siunauksessakin nämä ajatukset ovat voimallisesti esillä. Sen sattuvampaa otsikkoa tälle juhlalle ei oikeastaan voi olla kuin tämä, joka on valittu tähän. Se on laulusta, Stenbeckin laulusta, joka löytyy sekä evankelisten Sionin kanteleista että myöskin heränneiden Sionin virsistä. Eli voimme sanoa, että Herran kasvot yhdistävät meitä, kaikkia kristittyjä, ja kun me hänen kasvojaan katsomme, me kohtaamme hänestä ja hänen katseestaan ja silmistään sen hänen persoonallisuutensa. Kysymys ei ole vain mistään uskonnosta,
vaan on kysymys Herrasta, joka tulee kerran kuninkaana hallitsemaan tätä maailmaa. Ja ilmestyskirja sanoo, että hän on arvollinen tämän kunnian saamaan. Kun me voimme todeta, että tämän maailman johtajat eivät pääse edes raha-asioista sopimukseen ja niitä asioita kunnolla pysty hoitamaan, mutta se aikakausi, johon kristittyinä katsomme, se on aikakausi, jossa Herran johdolla Jumalan tahto toteutuu ja silloin ei erotella ihmisiä niin kuin vielä tässä maailmassa rikkaisiin ja köyhiin ja eri rodun väreihin, vaan silloin ollaan tämän Jeesuksen Kristuksen kasvojen edessä jokainen henkilökohtaisesti. Jeesus katsoo sinua ja sinä saat katsella Jeesusta Kristusta kasvoihin. Pyhä Henki antaa hänelle ja sille, joka sitä tahtoo, myöskin näkyä. On se sitten hengessä tai joillekin se annetaan selvemminkin. Niin kuitenkin Herra vastaa tähän, joka hänen puolensa kääntyy. Hän on luvannut sen ja hän tekee sen. Ja näihin rukouksiin, joita näidenkin juhlien puolesta on rukoiltu, Herra tulee vastaamaan. Ja kun tuossa alttarilla katselen noita kuhilaita, se kertoo jotakin siitä, että myöskin hedelmää tulee nämä juhlat tuottamaan. Me uskomme näin ja kiitämme siitä, että saamme olla Herran seurassa. Saamme omistaa syntien anteeksi antamuksen ja saamme olla yhdessä toisten pelastettujen kanssa. Herran kansana häntä seuraamassa ja häntä kunnioittamassa ja häntä palvelemassa. Herran kasvoista loistaa kirkkaus, valo meidän ihmisyyteemme ja laajemminkin voi sanoa, vapahtajamme on myös esikuvana ihmisyydestä, joka kelpaa malliksi aivan jokaiselle ihmiselle kautta maailman tänä päivänä. Hän kunnioitti Jumalan hyvää tahtoa, kyseli Jumalan tahtoa loppuun asti, mutta hän myös asettui ihmisten rinnalle ja oli valmis kuolemaan lunastaakseen meidät ihmiset synnin orjuudesta Jumalan lasten vapauteen. Tätä Jeesusta kannattaa kyllä aina suositella joka ikiselle ihmiselle. Niin kuin olen sanonut, minulle ainakaan Jeesus ei ole koskaan tehnyt mitään pahaa. Olen joutunut pettymään joihinkin ihmisiin, mutta en koskaan elämäni matkalla Jeesukseen. Tämän vapahtajan kasvojen edessä pyydämme hänen johdatustaan ja ihan henkilökohtaisesti, mutta myöskin näille juhlille. Ja toivon, että nuo kuhilaat todistavat jotakin siitä, että Jumala myös antaa teidän kantaa työllenne hedelmää. Herra, teitä siunatkoon. Kiitähän Herra kaikesta tämänkin päivän armosta. 235, 235. Voi kiita sen voi hyvyyttä kuinka suurta voi. Minua siunaa vielä nyt, kun jälleen yö on ehtinyt, ja käsket enkeleitesi varjella nukkuessani. Rauhassa yöni
siihen, kun teille rukouksia suo uskoa ja lepoa. Nyt kaikkein pyhäin kanssamme, siihen.